Lämpimästi tervetuloa jälleen matkalle rumpujen maailmaan. Juha ja Tatu, meidän matkaajat tällä kertaa. Ja kyllähän sun pojat lähettävä liikkeelle siitä, että edelleen lämmittää mieltä tämä Pekan hommaama Tama Star Classic-sarja, jota nyt on päästy kolailemaan tässä jo tovin aikaa. Ja otetaan Tatu nyt päällimmäiset fiilikset siitä, että sä oot soittanut noita demoja, mitä ollaan kuultu siihen symbaaleista ja päässyt ottamaan vähän tunnelmia siitä, niin mikä on fiilis? Kyllä, minä olen niihin yllättävän ihastunut. Mulla on ollut semmoisia ennakkoluuloja Tamaa vastaan joskus silleen niin kuin junnuna. Ehkä johtui jostakin huonoista rockistara-kokemuksista. Itse en ole omistanut itse asiassa koskaan vielä tähän mennessä, mutta jotakin kavereiden rockistaroja, kun niissä on ollut jotkut tumput kaksikerroskalvat ja ei tällaista. Yeah. Tykkäsin jostain jatsista silloin. Mutta siis on näin hienot. Kyllä mä niin kuin, haluan päästä soittamaan enemmän ja silleen, niin kuin, sinä pääset. Pääsemään noihin vielä enemmän sisään. Että. Minulla on avain Pekan Man Caveen, niin pääset varmasti no. Silloin, kun edes Pekka ei aavista. Mutta Juha, täytyy sanoa, että sun Tama on tehnyt niin ison vaikutukseen, että täytit omin pikku kätäsi jopa tilauskaavakkeen ja tilasit oman setin vai? Pitääkö kyllä paikkansa? Näin kävi. Ja siinä oli niinku se, tietysti toi Tama on niinku ollut ne ensimmäiset rumpulokot, mitkä on niinku vihkon reunaan piirretty, niin sehän on niinku Tama. Ja Larsin triplasettia on siihen piirrelty. Mutta mä lähdin tälle niin kuin superstar niin kuin linjalle ja siitä se klassikkiversio, mikä on nyt tullut mikä mukailee sitä 80-luvun niin kuin superstaria. Ja, Koivusetti siis? Se on Vahtera-setti. Ja siinä oli vielä sitten silleen, että mä halusin semmoisen kuosin siihen, mitä ei ollut niin kuin niissä koissa saatavissa. Eli mä halusin 20-tuumaisella passarilla. Se osuu sitten niin kuin mun settikattauksiin siihen väliin. Ja levytukun kautta ehdottoman hienosti meni. Nyt tietysti jännittää, että milloin se sieltä tulee. Että niissä on kuitenkin tehdastoimituksena, tilauksena on kohtuu pitkä toimitusaika. Niin kuin tossakin tietysti kesti, mutta tossa nyt tuli vähän logistiikkaakin matkassa. Mutta että kova on odotus. Sehän tietysti poikkeaa myös noiden vanteiden osalta, että siinä on sitten niin kuin ihan tavalliset triple flange kupsit ja ne ei ole niin kuin valuvanteet niin kuin tuossa. Olkoonkin, että niitä ilmeisesti ihmiset jonkun verran vaihtelee. Meidän ehkä täytyy saada ne tänne testiin sitten jossain vaiheessa. Kyllä me ehkä saadaan ne tänne ja katsotaan sitten, joku oli kysely jopa jotain tällaisia drum covereita, niin tehdään sitten vaikka sille setille joku biisi sitten. Mutta siis Vahtera, eikä sarjaa, eikö tämä ole myös Koivusena? Vai onko se nyt tämä uusi Vahtera? Mä en itse asiassa tiedä, mutta se on Superstar Vahtera setti. Se on 5-millinen runko muistaakseni, eikö se ole siinä? Taitaa olla. Aika verrattain ohut kuitenkin. Että. Ja sehän on niin kuin hintapisteeltään, niin sehän on niin kuin puolet halvempi kuin tuo setti. Et ne on semmoisia niin kuin 1000 euron settejä ja sitten erikoistilauksena siihen tulee jonkun verran päälle sitten, mutta ei niin kuin mahdottomia. Kyllä. Ja semmoista niin kuin työjuhtaa mä lähdin hakemaan ja kokeillaan. Nyt annetaan Tamalle mahdollisuus. Mulla ei ikinä myöskään ollut Tama, mutta kyllä tuo vakuutti aika hyvin toi Star Classic, että tämmöisenä niin kuin insinöörinä ihailee noita ratkaisuja, mitä niissä on tehty. Mä uskon, että se on kyllä niin kuin siihen hintapisteeseen aika hyvä setti. Tietysti että voidaan miettiä niin kuin vertailukohdaksi justiinsa Gretzin Catalinaa ja Yamahan Stage Customia. Että niin siihen sun settiin. Niin. Se on se kilpailtu tonni plus miinus kategoria, joka on varmaan ne myydyimmät setit maailmassa. Kyllä, niin varmasti näin. Et ihan mielenkiinnolla kyllä. Molemmista on sekä Yamasta että Gretzistä on kokemusta, niin nyt pääsee sitten katsomaan tämän Taman vaihtoehdon ja ratkaisun tähän hommaan. Mulla on just sen käytetty Yamaha-setin myötä, niin jostain syystä niin ajatukset ajautunut tässä viime aikoina siihen Yamahaan, ja mua se Stage Customi kiinnostaisi tosi paljon jossain vaiheessa tyypätä, mutta ne on sitten eri tarinoita. Se on muuten täytyy sanottava, että en tiedä kuskin paikalta, miltä toi Star Classic, jos vielä palataan lyhyesti tähän, ennen kaikkea bassari tuntui, ja saiko se semmoisen niin kuin jytemeiningin siellä, mitä ulospäin jopa tämmöinen 2014, niin tämä jymisee ja kumisee niin kuin hemmetin lujaa. Joo, no siis toihan on ihan nappisyvyys ehkä semmoiseen monikäyttöisyyteen tuossa myös, että kyllä mä itse tykkään just tuommoisesta niin kuin lyhyemmistä basareista, että varsinkin sitten kun se on vaan 20, niin mieluummin 14 kuin 16 meikäläisiä. Hmm. Sama. Niin onko toi melkein tuohon niin kuin 20 ihanne on toi 14? No siis mullekin pääsi jopa 12kin, mutta se on vähän harvinaisempaa. Mulla on ollut esimerkiksi semmoinen 22-12, ja se oli ihan huikea, mutta se oli vintage-rumpuja ja Slingerlandi, mutta niissä on jotenkin semmoista
chest thumpia eri tavalla noissa lyhkäsissä kuin noissa pitkissä, jossa tulee semmoista vähän semmoista tärykaikkua, vähän sitä basketballia liikaa meikän makuun. Joo. Niin. Ollaan samoilla linjoilla. Joo. No, ehkä meidän tämäkin pitäisi joskus saada. Meillä on niin paljon aiheita, mitä pitäisi saada mikitettäväksi ja vertailuun tänne, mutta niin. Olisi ihan tosi hauska ottaa vaikka samasta, tiedättekö, linjasta, että olisi 20 kertaa 16, 20, 14 ja verrokki laittaa se ja katsoa, että mikä se tuntumaan, niin sitä kauttahan se tulee. Et ei ne välttämättä meidän videosta aina käy ilmi, että nämä eroavaisuudet ynnä muuta. Mutta hei, nyt mä kuulen taas sellaisen pienen halleluja-efektin jostakin, nimittäin aikamoinen virvelirumpujen graalin maljakai on seuraavaksi luvassa, ja mistä on kysymys. Wow, siinä se nyt on. Tekisi mieli sanoa, että toin tänne oman Taman Reissue Bellbrass rummun, mutta ihan niin tiukkaan valheeseen ei lähdetä, vaan kiitokset Kai Jokiaholle, Kaitsulle siitä, että saatiin demokappale tänne meidän Matkarumpujen maailman studioon. Ja tämä on nyt se klassinen 50V-juhlamalli Reissue Taman niin Tamasta ja Superstar Bellbrass 80-luvun legendarummun uusinta. Kyllä. Versio. Niin kuin se mun settikin, tilaamani setti on Superstar 50-vuotisjuhla. Just tämä. Näin. Joo. Mutta tämä on nyt se the thing, eli hintalappu, jos nyt noita nettivideoita on ymmärtänyt ja katsonut oikein, niin noin 4000 euron paikkeilla. Että ostaanko käytetyn auton vai virvelin? Ja Tatu, siinä päästiin vähän kuuntelemaan sun demoa. Täytyy sanoa, että onhan tämä julmetun muinen möhkäle, mitä tämä rummuksi tulee. Oletteko te nyt ihan myyty? No joo, itse asiassa niin silloin kun tulin tähän sisään, niin kun teikäläiset soittelista ja sitä pääsi kuulemaan täältä kauempaa, niin siinä on vähän samaa kuin tuossa basarissa, että se tuntuu täällä rintakehässä. Oikeasti? Joo, siis tuohon niin 3 metrin päähän. Niin on tuossa ihan oma tuommoinen niin oma tonensa kyllä tuollaisessa paksussa valurungossa. Eihän mulla, en ole itse koskaan omistanut tuommoista, on haaveillut moisesta, mutta onhan hienoa päästä testailemaan. Toinen kerta, kun mä oon kuullut sitä, niin itse asiassa tätä nimenomaista rumpua oli siellä tuolla Duffin päivillä, jossa Kaitsulla oli klinikka, sen lyhyesti sitä demos siinä samalla. Ja vähän eri tilassa, tässä se tuli ehkä vielä enemmän tässä tämmöisessä intiimissä tilassa silleen, niin kasvoille se sen hienous. Kasvoille tuli hienous. Mitä sun kasvoille tuli, Juha, kun puhutaan tästä rummusta? Jos ajatellaan, että rummun hintalappu on 4 tonnia ja paino on melkein yhtä paljon, niin ymmärrätkö sä tämän rummun arvon? Mulla ehkä on nyt vähän semmoinen ongelma, että mä en ehkä ymmärrä sitä niin kuin sillä tavalla, että jos mä vertaan niin kuin tosi hyviin virveleihin, mitä on tullut vastaan, noin 1000 euron hintaluokassa. Joka on jo kallis rumpu sinällä. Se on todella kallis rumpu jo. Niin, että onko tämä niin kuin 4 kertaa parempi? Se voi olla, että se ei niin kuin mun soittotyylillä tai musassa, mitä mä teen tai mitä mä kuuntelen, niin se ei välttämättä niin kuin siinä ole omimmillaan. Hieno rumpu, todella hieno ja upean kuulonen. Mutta en mä osaa sanoa, että onko se niin kuin mun makuun niin paljon, mutta tietysti se on makuasia ja niistä on hyvä kiistellä, koska faktoista ei voi kiistellä, makuasioista niin. Voi kiistellä.
se on just näin. Tämä monikäyttöisyys, että onko tämä niin kuin, Tatu sun mielestä tämmöinen yhden tempun poni tietyllä tapaa, että tämähän nyt yhdistyy hyvin helposti just Metallican Black-levy ja Nevermindin Dave Grohl, nämä maagiset rumpusaudit, jotka nyt ei ole puhtaasti naturaalina levyllä, niin kuin varmaan kaikki ymmärtää, mutta onko tämä ainoastaan sun papereissa myöskin tällaisen niin kuin raskaamman rockin taitaja? En mä tiedä, pitäisi päästä varmaan itsekin soittelemaan enemmän, että oikeasti tutustuisi tähän, että mitä tässä lähtee irti ja viritellä ja eri kalvoja niin kaikkia. Niin, eri vireissä varmaan on yksi semmoinen. Mm-hmm. Mutta onhan tässä semmoinen omintakeinen soundi, että tämä ei ole niinkö, tämä ei ole mikään tyypillisen metallirummusoundi, koska ei tämä ole mikään tyypillinen metallirumpu. Että... Mutta kyllä, en mä osaa sanoa, mutta kyllä mä uskon, että tästä sä saat lohdittua tästä varmaan kuitenkin eri sävyjä niin louhittua. Tämähän on kuitenkin pronssia, niin kuin noi symbolitkin. Mutta se on tietyllä tavalla niin jännä, ja ymmärrän tuon sun kysymyksen, mitä äsken tuossa kysyit, että onko se niin hyvä, koska niin kuin tosi paljon tuon nimeen vannotaan. Ja sitten tietysti varmaan tulee vielä se äänitettävyys yhtenä niin kuin tässä on ehkä aspektina ja tulokulmana, että jos se on niin kuin semmoinen, mikä sitten tuolta niin kuin kaiuttimesta pamahtaa, ja se on niin kuin sitten sitä kautta, mutta ei se tuossa niin kuin itse sen äärellä istuessa ja soittaessa, niin ei siinä tullut niitä taivaallisia kuoroja sillä tavalla, mikä oli jopa se odotus. Tämä painaa ihan julmetusti. Se painaa. Mä huomaan, että sä oot vähän helisemmässä, että Juha voi kohta auttaa, niin laitetaan rumpu kiertoon. Mutta onko maine jopa tietyllä tavalla niin kuin vanginnut ehkä sen totuuden ohi? En sano niin kuin kuulostamatta liian niin kuin, tavallaan niin kuin karulta myöskään tuota rumpua kohtaan, että onhan se julmetun hyvä rumpu, mutta tavallaan se maine on niin kuin isompi kuin sit, ehkä niin kuin se realiteetti tietyllä tapaa. Niin, vai? Jos mulla olisi löysää rahaa, niin kyllä mä maksasin tästä yli tonnin, mutta en mä tiedä, sitten mä alkaisin miettiä, kun tämän hinta on 4 000, mutta ehkä mun mielestä se pointti ei olekaan ehkä taas siinä ainakaan sen hinnan suhteen, että se on sama juttu jossakin studiokamassa, että se on se viimeinen 2-5% ja se hinta vähintään tuplaantuu, kun se tulee sitä finesseä. Kyllä. Ja tässä on tietysti se, että tämä on ihan eri tekniikka, millä tämä tehdään, ja sen takia tämä maksaa myös, kun tämä on ollut bronssia. Tuo on erinomainen pointti. Mistä tuo hinta teidän papereissa tulee? Että se on hiekkamuotti, niinkö, johon se sitten valutetaan. Miten Tama rumpuvalmistajana pystyy niin kuin perustelemaan tämän hinnan? En osaa sanoa. Mä luulen, että niitä tehdään ylipäätänsä niin kuin määrällisesti. Tuohan tosi harvinainen rumpu. Niin onhan tämä siis keräilykamahan. Tämä niin, on sillä lailla, että se on niin kuin yksi, että silloin kun siinä ei niin kuin sitä volyymia, massatuotantoa ikään kuin takana, mikä se yksikköhinnan tiputtaa, niin silloin se on kallis, vaikka se olisi tehty mullakin tavalla. Ja on se varmaan työläs niin kuin tehdä. Ja sitten eiköhän ne materiaalitkin kuitenkin, tuossa on varmaan niin kuin jollakin joku 1000 euroa pelkästään jo niin kuin tai siis metallia tuossa. Niin kuin materiaalia. Niin, että senkin arvo niin kuin kilohinnalla ostettuna tuolta niin on jo jotain. No se hullu, joka ei puolta tarjoa siinä. Niin, kyllä. Onhan tämä ollut muitakin. Noblet Coolillahan oli se Ziljanin kanssa yhteistyö. Ziljanin metallista tehty ysärillä. Tämmöinen yhtä painava. Ja sitten tietysti toi Sonorin Belbräs. Niin, ja Kretsin. Niin, no sekin vielä. Se on varmaan ehkä vielä. Niin. Mitäs se Sorva, jota muuten jokin ajan kaitsui, kiitoksia vielä lainasta, niin jo on soitellut niitä demoja myös, niin mitäs se Sorvan Belbrassi menee? Onko teillä käsitys siitä vertailussa tähän? En ole päässyt tutustumaan. Mutta käsittääkseni myös valutekniikalla ja hemmetin painava rumpu ja kotimainen. Että joo, ja sitten siinä on vielä, mitä sieltä on mahdollisuus saada, niin on sitten niin kuin paluvanteella. Eli siinä niin kuin vielä niin kuin niin, että ne on sitä bronssia. Niin, just näin. Valuvaihteita tässäkin, mutta ei taisi sitä bronssia. Se on nikkelivalvoite. Niin. Otetaan hei Pekka mukaan kameran takaa, saat joo, osallistua mä sieltä. Kerron vaan sen verran, Kaitsulta tuli tämmöinen nippelitieto. Tuo ylikokoinen runko, eli kalvoistuvuus oli kuulemma Remon kalvon kanssa, ne oli tosi tarkka asettaa se paikalleen, ettei kiristä vaikka vähän kieroon sitä rumpua. Eli siitä harvinaan ja verrattiin siihen, kun hänellä on se originaali myöskin olemassa, se Belbrassi Tamalta, niin verrattiin siihen, niin se on taas sillä, että sieltä päivä paistaa läpi sieltä. Niin, eli tämä reissu, uusinta versio on ylikokoinen ja alkuperäinen on taas. Plus, että myöskin tuo mattokoneisto on erilainen tässä. Joo.
Nää just... toi muun muassa toi matto itsessään on jo tommonen vähän niin kuin menee yli tuosta. Joo, just niin, näin. Vähän tämmöisiä erikoisuuksia verrattuna siihen originaaliin. Eli ne on parannellut sitä alkuperäistä. Mattokoneistoa. Mm. Niin, ja kuulemma vielä taitaa, että toi säätökin oli tosi herkkä, että ihan pienellä liikkeellä jo muutti sitä ääntä. Ja ettei nyt kellekään jää väärää kuvaa siitä, että etteikö tykättäisi tästä rummuista. Kaikki ollaan yhtä mieltä, että kuka tahansa meistä tätä rummua ottaisi omaan hyllyyn ja maksaisi tästä pitkän pennin. Mutta on 4000 euroa myös paljon rahaa ja mun mielestä tosi hyviä perusteluja argumentteja teiltä, että miksi nämä ja just tämä saatavuus ja keräilyttävyys ynnä muuta, mikä tässä varmasti painaa. Että jännä nähdä, kun meistä joku tekisi tämän kyrppari löytynä, että paljonko sieltä joutuisi maksamaan ja mikä tulisi arvoisenaksi. Pekkahan ei tietysti tätä ottaisi, kun se haluaa sen tsemben. On hämmentävä. Niin. Hämmentävä tapaus tai niin. Hämmentävä tuttavuus jotenkin oli mulle, mutta ihan niin kuin sanoit, niin ottaisin kyllä hyllyyn, niin ei kahta sanaa siinä ja ehkä se sitten se korvakin siitä sitten kehittyy sitten tässä. Kyllä. Sivistymättömiä moukkia nyt. Ja ehkä sen verran myös muiden niin kuin kanavia ja ammattilaisten työtä ennen kaikkea Kaitsun kanavaa, YouTube-kanavaa saataisiin mainostaa, että siellä on loistavaa vertailua eri Bellbrass-virveleistä, että miten ne käyttäytyy ammattilaisen kapulan alla ja kannattaa käydä kyllä tsekkaamassa ja sieltä löytyy sitten paljon lisää, mutta me jatketaan hetken kuluttua sihiasialla. Mutta sitä ennen kuitenkin edelleen Tama-asia. Onhan tässä aikamoiset Tama-spesiaalit ollut, ja kun Pekka oli vaihtanut ja hommannut tuon Star Classic-setin, ja viime jaksossa puhuttiin Basarin pedaalista, niin nyt meillä onkin vähintään yhtä tärkeä kapistus käsittelyssä, joka on Tama Iron Cobra hi-hat-teline. Kumpi haluaa aloittaa? Sana on vapaa. Aika yksityiskohtainen tekninen kapistus näyttää olevan. On, säädet löytyy viimeisen päällä. Mun itellä on jotenkin noista kaksijalkaisista huono kokemus, että kun mulla ei ole tuplabassari tai tuplapedaaliasiaa niin kuin haittana, niin se mulle niin kuin, sen ei tarvi olla tollanen. Ja tossa kun soitteli sitä, niin mulla jotenkin tää tekee tää vasen jalka koko ajan semmoista pientä liikettä, niin mulla tuli semmoinen niin kuin epävakaa olo vähän tosta. Oho. En mä osaa sanoa sitten, että onko se kolmijalkainen versio tosta jotenkin niinku tukevampi tai parempi, tai onko tosta edes olemassa. Mutta et se nyt oli tossa niinku se ensimmäinen fiilis, mutta muutenhan tosta niinku löytyy kaikki. Siinä on nimenomaan tuo on tärkeä toi. Et siitä saa sen oman. Ja sieltä muuten löytyy kolmas jalka just sieltä sun sormen alta. Aivan oikein. Täällä on tähän tripodi. Ei tää on mikään, ei tää kaksijalkainen, tää on tripodi. Kyllä. Tuolla muuten oli. On se vakaa. Todella vakaa. Yksi vakaimmista, mitä mä oon käyttänyt. Noissa vaikuttaa aika paljon noissa kaksijalkaisissa. Mun mielestä, että jos sulla on, minkä verran sulla on matto, joko kova vai pehmeä pinta. Ja kaksijalkainen lähtee heilumaan, jos siinä on vähänkään pehmeyttä. Niin vähän iisimmin kuin kolmijalkainen kyllä. Mutta onhan tämä nyt näistä kaksijalkaisista, mitä... Niin ei, tuo mun mielestä toi oli tää niinku, jykevä. Niin, jykevin ehkä, millä mä oon mun jalan alla ikinä ollut. En tiedä. Mutta jos sä kokeilet vetää itteespäin, niin sä huomaat, että se heiluu. Niin silloinhan se antaa periksi. Ei sille ei maha mitään. Se on totta. Joo. Onko sitä tarkoitus vetää itteespäin? Jokainen vetää aina vähän kotiin. Mulla on vähän kilpailua. Vetää kotiinpäin, ei, mutta... Mulla on kilpailevan niin, merkin top of the line kaksijalkainen ja ei se jykevämpi ole, että jos on kaksijalkainen, niin... Onko se saksalainen, joka alkaa S-llä? Sehän on, taitaa olla Saksasta. Joo. Mutta tässä on taas näitä aivan käsittämättömiä tämmöisiä niin kuin ylimietittyjä juttuja. Ja tämäkin, tämä alapellin kallistus on jo niin kuin valmiiksi tosi tällainen niin kuin jousitettu ja... Että se niinku standardi on niin, että se nousee sieltä ja sitten sitä, onpas nämä muuten jäykät kaikki. Mutta niinku ihan vimpan päälle tehty ja niinku jälleen tämä viimeistelyn laatu on kyllä aivan huimalla tasolla näissä laitteissa. Uskon, että tässä on myös tämä. Hei, tiedätkö muuten mitä? Tämä tulee tänne ulos tämä kulma, niin silloin kun sä painat sitä, niin se tulee oikeasti vetää sen suoraan alaspäin. Että et sehän niinku helma synti noissa aika monessa, että
että tota, se vääntää koko ajan sitä, sitä tappia alaspäin tullessaan, mutta tuolla on tuo kiinnityspiste ulos. Nythän mä ymmärsin. Tässä tamallahan tässä on tämä muuten. Eli sä pystyt säätämään tätä kulmaa, jos sulla on ne tuplabasarit, riesana tai mitä ikinä onkaan, ja sulla on vaikka haitsu, niin sä pystyt säätämään tuolla kulmalla tätä niin kuin soittotuntumaa tähän lähemmäs. Eikö toi Simon Phillips itse asiassa tee just niin, että tavallaan että sillä on myös tämä soittokulma, kun se soittaa avokätisen tai avoimella, niin silloin niin kuin haitsu on myös niin kuin lättänempi tavallaan suun tultaessa. Että tämä on semmoinen ominaisuus, eli ehkä kaikki taas tämän tietää, mutta meikäläisillä on ihan uutta juttua ja tämmöisissä standeissa niin aika mainio ominaisuus kyllä jollekin soittajalle. Sitten oli, niin, tämä pikalukitus. Joo, se oli kätevä oloinen. No, ei tarvi ruuvailla ja kaiken näköistä. Ja todennäköisesti tämä on myös semmoinen, että ei niinku kesken keikan lähde aukeamaan. No. Mä luulen, että me kaikki ollaan oltu siinä tilanteessa, että se pitää nostaa jossakin vaiheessa ja pyörittää sitä takaisin kiinni, kun se on. Kyllä. Että tämä on varmaan, niin kuin, tässä on myös kanssa yksi tämmöinen ylimääräinen yläpellinkireiden säätö sitten. On tämä kyllä niin kuin mietitty, ei sitä käy kieltäminen. Tämä on. Olisi kiva kokeilla tuosta se kolmijalkainen versio. Yksi, mikä puhuu kaksijalkaisen puolesta, on myös, että kyllä sillä sitten ainakin itsellä tulee studiotilanteessa välillä sellaisia tilanteita, kun sä saat virveli alamikkiä ja ylämikkiä, ja sitten on tuossa mikkiständiä ja tuossa mikkiständiä, niin toi antaa tilaa mikkiständeille. Totta. Ja mä luulen, että tässä on oikeasti aika paljon enemmän niin kuin säädettävyyttä ja kaikkea muuta, mitä niin kuin tonkin saa auki ja pystyy säätämään noita kahta etutassua sieltä kaiken näköisiä suuntia ja muuta. Musta tää on niin kuin huima hyvä. Mut Juha ei ole kaksijalkainen, vaan sä oot kolmijalkainen. Tripodi. Kyllä, kyllä. Tai siinähän on 4 tukipistettä, jos no joo, sinne, missä on 3 jalkaa. Näin on. Ja poljin. Se on sulla vähän niin kuin viikonloppuisin, että sä haluat semmoisen samantyyppisen haitsuständin, että on tukea mahdollisimman paljon, mutta kyllä mä antaisin. Kaiteesta kiinni. Niin. Taas tällä todella vähäisellä otannan, mä antaisin tolle kyllä niin kuin ihan täyden kypän. Mä oon jotenkin myyty näihin Taman hardware-juttuihin, että ei, niin kuin, ei paljon parempaa markkinoilla mun mielestä ole, mutta hyvää tekevät muutkin, mutta ainakin nyt nämä Pekan uudet hankinnat on kyllä aika massiivisen hyvin. Ja sitten hei, semmoinen, mitä noissa ei ole, vaan siinä saksalaisessa S-llä alkavassa, niissä on välillä semmoisia omituisuuksia. Mutta toi on niin kuin intuitiivinen siinä mielessä, että kun sä istut siellä ja rupeat säätämään, niin sä, että tosta löytyy tuo ja tosta löytyy tuo ja se on jotain, että siinä ei mitään semmoisia ihme kikkakolmosia niin kuin sonorilla joskus. Onhan sitä, jotkut sanoo, että over-engineered. Jep. Ehkä se sopii mulle. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Ehkä tossakin on tehty sitä ja sitten on palattu takaisin, että heitä pitääkin tehdä näin. Perusasiat. Yksinkertainen on kaunista. We'll be right back.
Viime jaksossa hypättiin meidän louhisarjan haitsuihin kiinni. Meillä oli käsittelyssä ja arvioinnissa 15-tuumaiset ja nyt tosiaan päästiin, 14-tuumaiset ja nyt päästiin näihin 15-tuumaisiin. En tiedä, menisikö äänet jopa, karu veikkaus, mutta 3, 4, 15-tuumaisille sitten kuitenkin, kun kuultiin Tatun soittoa näistä haitsuista. Aloitais Juha susta. No siis mä olin tosi innoissaan niistä 14-tuumaisista, mutta nyt mä oon niinku haltioissa. Niitä en mä muista, mitä mä viimeksi sanoin, että mitä mä niistä tykkäsin. Mutta tää oli nyt niinku, tää oli mun makuun niinku aivan se, mitä niinku haikkaa mä oon hakenut aika pitkäänkin jo. Että ei ole toisia sarjoja eikä toisia valmistajia, missä on niinku tätä asiaa niinku sopiva yhdistelmä, semmoista muhjua ja tummuutta, mutta sitten kuitenkin sieltä löytyy sitä haikkamaista soundia riittävästi ja hyvä soittaa, siinä on kiva vaste. Et ainoa ehkä semmoinen niinku pieni miinus tuossa oli, mikä tuli polkiessa, niin tuntuu, että se jää vähän niinku jalkoihin sillä tavalla, että kun soittaa komppia ja polkee haikkaa, onko on sitten nyt neljäsosia tai mitä kukakin polkee, niin ehkä on omaan kuulokuvaan tottunut sen vähän voimakkaammaksi sen. Tästä mä en mennyt saada irti sitä polkemallakaan. Niin. Onko sä Tatu samaa mieltä? No kun Juha sen silloin sanoi, niin sitten mä alkoin kiinnittää siihen huomiota, mutta en mä tiedä, kun mulla on ollut tällaisia vastaavalla tekniikalla tehtyjä peltejä, niin kyllä se ehkä tahtoo näissä saattaa olla jopa vähän ominaisuutena. Jotkuhan sitä sitten niin kuin korostaa taas. Ei sihillä ole sellaisia malleja, mutta että niissä on alapellissä jotain muotoa siinä reunassa, että siellä pääsee se ilma sieltä välistä nopeammin pois ja niin päin pois. Mutta ei, se ei ole ehkä se, mikä mulla tuli ensimmäisenä näistä mieleen niin kuin negatiivisena. Mutta semmoinen ehkä yllätys, se ei oikeastaan negatiivinen eikä positiivinen, mutta ne oli siis tämä, ainakin tämä nimenomainen pari, niin tämähän on tämä top-peltikin niin on täällä. Niin tää on itse asiassa aika semmoinen niin medium, tää ei ole mikään tin. Yeah. Ja jotenkin ehkä tällään niin sorvaamattomissa tällaisissa käsintaatuissa, niin ne mitä on itsellä pyörinyt, niin ne on ollut aika sellaisia niin kuin, vähän paperisempia ja semmoisia lepattavampia. Yeah. Tässä oli sellainen niin kuin, ehkä myös semmoinen tiukempi artikulaatio ja semmoinen niin kuin, erityyppinen kontrolli, koska tää on ihan jonkun painoinen tää yläpeltikin. Niin noissa itse asiassa kahdessa pelissä ei ole hirveätä painoeroa. Tämä bottom on bottomin painoinen, mutta tämä voisi olla jonkun mun bottomi. Haitsun bottomi. Niin. Niin. Mutta siis tämä toimii hienosti. Että ei, siis niinku, mutta se oli vaan yllätys, koska mä ootin, että tämä on paljon ohkaisempi. Mutta toimii. Joo, mä oon nyt kyllä aika paljon ihastunut tähän, että nämä lähtee kyllä omaan kattaukseen. Ja nyt sitten, kun se meidän komppipelti on olemassa, niin nyt mulla on sitten pari, mitä pystyy hyödyntämään. Että mä en vielä lähtenyt sen komppipellin matkaan, koska se olisi ollut vähän yksinäinen. Mm-hmm. Joskus puhuttiin, että mulla on tää tämmönen perversio. Että ne pitää synkas olla. Niitten ainakin pitäisi olla synkassa jollakin tasolla. Niin 15 ja 22 vai? Joo. No. 22. Mitä muuten tästä nyt saa vähän taas eksyä polulta, komppipelin koko, vaikuttaako teillä siihen niin kuin setin aseteltavuuteen se koko kuin paljon, koska mä oon nyt huomannut itse sen, että jos käyttää, mulla nyt taitaa olla 2/3 vai peräti 4 tämmöinen toisen valmistajan ollut soitossa ja se on ainakin niin se on niin julmetun iso, että mä en saa sitä niin kuin enää mukavuusasteelle niin, että se on liian lähellä periaatteessa lattiatomia ja sitten taas kello menee liian kauaksi, jos mä haluan niin kuin välttää tämän ongelman, niin onko 2/2 alkaako se olla jo maksimi teillä niin kuin koossa, koska 20 on jo niin kuin soitettavuuden ja sijoitettavuuden kannalta niin kuin helpompi. Mitä mieltä on? Mä oon fyysisesti sen verran pieni kokoinen, että mulle se varmaan rupeaa olemaan, mutta mä aika paljon soitan yhdellä etutomilla, että se antaa sen vapauden sitten kyllä hakea sille sitä. Olkoonkin tota ongelmaahan se ei poista, koska se lattiatomin ja kellon etäisyys, niin sehän, vaikka mä vien niitä kauemmaksi tai lähemmäksi, niin se on aina siinä. Mutta en mä silleen niin kuin oo pistänyt merkille, että mä en ole varmaan koskaan 2/4 niin kuin muuta kuin pikkusen. En ole koskaan niin soittamalla soittanut. Mä voisin tuoda muuten tämän kyseisen pelin testin joku kerta tänne sitten meidän matkalle. Voidaan totakin arvoa sitten. Joo. Mulla oli 2/4 ihan keikkasetissäkin jonkun matkaa.
En mä kokenut tollaista, mutta kyllä muukin ehkä 2.2 on se, niin kuin, 1.2.2 on semmoinen niin kuin optimi. Niin. Sulla on tullut siis lattiatomin tielle? Joo, on tullut, mutta sillä tavalla, että mulla on 10, 12, 14 siinä. Niin, se onkin vähän eri homma. Niin, koska se heti siirtyy se 12-tuumainen, että tavallaan, että, se, että mun täytyy asetella sitä eri tavalla, että silloin kun on yksi pikkutomi edessä, niin se on, totta kai se antaa paljon enemmän mahdollisuuksia se asettelu, mutta just silleen, että on kaksi edessä ja kaksi alhaalla tai miten onkaan, niin sulla, siis on heti. Sulla onkin silloin niin kuin crashit ja raidi. Just näin. Niin, no, kato, kun mulla, on mullakin ollut semmoinen 3 etutomia ja 1 lattiatomin setti, jota mä käytin yhdessä bändissä, missä piti saa enemmän perunoita kellariin. Aivan oikein. Niin, tota noin, niin mulla oli kuitenkin crashi raidi. Rässi, niin siellä se meni aika tuonne eteen se raidi, se oli tuolla. Niin just. Mutta 2.4, niin se ei olekaan helposti toteutettavissa, että sitten se menee jo. Joo, no siinä mulla oli itse asiassa 20. Just sen takia, että sä saat. Vaikuttaa nämä jutut. Just näin. Joo. Niin, otetaan Pekka siitä kameran takaa mukaan, että hei, onko meillä hajua aikataulusta vielä? Haluatko tulla tuohon vaikka messiin, niin päästään eteenpäin myös muissa aiheissa? Niin onks... Kommentoin nyt tällä kertaa täältä. Joo. Näiden niin kuin tuotantoaikataulusta, eli milloin nämä olisi niin kuin mahdollisesti kaupasta ostettavissa. Ei ole tarkkaa tietoa, mutta mä uskoisin, että tämän vuoden puolella. Wow. Niin, koska tässä nyt ikään kuin kävi niin, että me ei tarvita iterointikierroksia ainakaan niin kuin mun mielestä meidän sainausta ajatellen, että ne oli niin kuin ensimmäisellä kerralla. Totta kai olisi mielenkiintoista nähdä, että jos antaisi jotain, että tulisiko sieltä sitten vielä parempi. Mikä kävi siis siinä komppipelissä kyllä. Mutta mä en niin kuin omaan soittooni tai korvaani, mä löydän tuosta tosi vähän mitään semmoista. Mahtava kuulla. Niin cool. Kehitettävää, että et mä en enää edes tiedä, miten mä sitten niin kuin parantaisin sitä. Et ehkä se Louhi-logo olisi tuohon hieno saada, mutta ei niin kuin soinnin puolesta. Että mulle toi nyt niin kuin osui ja upposi aika totaalisesti. Mulla on sellainen niin kuin villi heitto tähän. Mitä jos tässä 15. toppelissä, tää on nyt botto, mutta sehän topissa olisikin sorvassa täällä alapuolella. Niin, mä mietin sitä ylipäätänsä, että auttaisiko se myös siihen polkemisasiaan, että jos tää olisi täällä ulkoreunassa. Että nois, sorvaus. No, niin, että ne olisi paljaat ne pinnat, mitkä olla. On vastakkain. Niin, tosi mielenkiintoinen ajatus. Tästähän lähti niin. Taas nyt tämmöinen iterointikierros sitten. Niin tuossa minuutti taaksepäin. Mitään en vaihtaisi näissä haitsupeleissä. Olisikohan kuitenkin se sorvaa, mutta tämä on mahtavaa pohdintaa. Mäkin ostan tämän 15 sen ihan tällaisenaan, mutta ainahan voi niinku fiilistellä. Ja siihen tietään, niin eihän se kehitys siihen lopu, että vaikka tämä nyt menisi ensimmäinen eräpaino, niin toiseen painokseen, sitten korjataan sieltä niin ne pienet staabelit pois ja tehdään tuotteesta vielä parempi, jos sikseen. Louhi kakkonen. 2002. Niin, just näin. Mutta hienot on kyllä pellit, sekä 14 että 15 tuumana, ja mielenkiinnolla odotetaan, että miten lähtee, lentävätkö kaupan hyllyltä sitten pois. Näin yhden pelaajanvaihdon saa tehdä kussakin jaksossa, ja nyt heitettiin Tatu kameran taakse, otettiin Pekka esiin, nimittäin sä oot tutustunut meidän kirjakerhon tämänkertaiseen kirjaan. Sana on vapaa. Joo, on kyllä hyvä kirja. Täytyy hehkuttaa myöskin tätä kaveria, joka tämän on kirjoittanut, koska tämä on jo varmaan 3. tai 4. Tommi Saarelan kirjoittama elämänkertakirja, minkä mä oon lukenut, ja ne on kaikki ollut mun mielestä niin kuin erittäin hyvin kirjoitettuja. Joo. Hyvin toimitettuja kirjoja, hyvin niin kuin semmoista helppoa luettavaa, ja tämäkin kirja, vaikka on näin julmetun paksu. Eli avaa vielä, että mistä on kysymys ja kuka on ai niin, teoksen sekin kohde, vielä. Niin joo. Vaikka ehkä jotkut näkivätkin tarkkaa silmäiset, mutta... No kuitenkin joku aika sitten Heikki täytti vissiin 70 vuotta, ja sen tiimoilta on julkaistu hänen elämänkertakirja. Eli Kummeli. Tabula rasa, Heikki Silvenoinen. Kyllä, ja Kustone, ja mitäs kaikkea Heikki on kerännyt tekemäänkään, ihan vaikka ja mitä. Täällä on kaikki mainittu täällä kirjassa. Ja on siis mahtava persoona, ja tämä avaa vielä sitä Heikin persoonaakin mun mielestä tosi kivasti tämä kirjoitus. Että niinku, se ei kaikille ole ihan itsestäänselvä, että se Pelle, joka on siellä telkkarissa, niin kitaristina taas ihan eri henkilö. Mutta se on jännä ristiriita, koska nämä molemmat hahmot on kuitenkin sama ihminen. Niin, no joo, mulla on tietysti ollut tuuri, että se on mennyt juuri niin päin, että ensin ollut kitaristi Silvennoinen ja sitten vasta tuli se pelleilijä, sieltä ei suinkaan Pelle. Ja niin päin se herätti itse asiassa vähän niin kuin hämmennystä, että niin kuin hyvin,
hyvin taitava ja vakavasti otettava muusikko ja sitten tota, päätyy semmoiseen rooliin ja koko kansan suosikiksi. Olkoonkin tietysti, että kuulemme myös, että Upi Sorvalilla oli tämä vaihe niin kuin myös, että sinne vettiin vähän huumorihousua päälle ja lähdettiin tota, kyllä, pelleilleen kansan eteen. Joo. Mutta tämä on tietysti hyvin erityyppinen. Eri aikakautta vähän elettiin sen Upin roolin suhteen ja erilaista hahmoa, mutta kuitenkin. Mitäs tota rumpaleille, niin kuinka paljon sivutaan rumpujen soittoa? No kyllähän siellä sitäkin, ei siellä varsinaisesti soittoa juuri sivuta muuten kuin että soittajia, eli eri rumpaleista siellä kyllä puhutaan. Ja ehkä siellä eniten ääneen pääsee Anssi Nykänen yllättäen. Et Nykänen oli kuitenkin tosi paljon mukana näissä kummelihommissa silloin, kun niitä on kuvattu ja soitettu ennen kaikkea. Niitä on myöskin tosi paljon, että kaikki nämä kummelista tutut biisit on näiden henkilöiden, ketä siinä kummeliryhmässä on ollut, niin niiden tekemiä biisejä. Et niin se ei ole pelkästään ollut, niin. Se ei ole pelkästään ollut sitä kansan naarattamista, niin sanotusti, vaan tuota, niin laitetaan myöskin soittajat siinä sitten likoon. Että tuota, ja pitää osata myös soittaa hyvin ja silti, niin kuin uskottavasti huumorimusiikkia. Että ei aina voi siinäkään pelleillä, että, mutta silti sieltä pitää tulla se pelleily ulos sieltä musasta. Ymmärrättekö, niin, mitä tarkoitan? Joo, kyllä. Mä muistan vielä jotenkin sillä tavalla, että siinä oli niinku selkeästi sitä niinku musapuoli oli siinä huumoriohjelmassa mukana, mutta ei se ollut niinku välttämättä huumorimusiikkia, ei, vaan joo, siinä otettiin joo, joku tyyli joo, ja niinku veettiin siitä ne, että mikä parodioitiin sitä ja se veettiin niinku överiksi. Siinä oli niinku se huumoriaspekti ja sitten tietysti itse niinku musadikkarina silloin, niin se oli niinku aivan loistavaa huumoria niin, siinä mielessä, niin, että niinku, että tuo oli se juttu, joo, että mä tajusin sen, mä hiffasin sen, että se oli, no, oikeastaan jopa niin kuin hauskempia tai parempia juttuja kuin joku Jouko Varantainen ja Hauki tyyppiset niin kuin naaman vääntelyt, että mua niin kuin Jussi Pati Tussi. Niin, no esimerkiksi. Ja myöhemmistä kummelivaiheista, silloin kun Olli Keskinen taisi juontaa se studioyleisö edessä, niin Zucchero ja Eros Ramazzotti, niin eihän sitä niin kuin paremmin voi sitä Italia-iskelmää tai Italia-poppia tehdä, että Zucchero, Zucchero, ja Eros vetää siellä, ja kaverit soittaa niin tiukasti oikeasti, kyllä, miten oli tehty. Että joo, ja sitten oli Jori Benson ja joo, joo. This is the night, vai mikä se oli se. Sehän on niin kuin, siinä on ne kaikki jutut, se on aivan niin kuin näin on, näin on. Kyllä, ja klassiset taitavaa niin kuin. Kyllä. Janis Petket ja muut. Kyllä. Ja myöskin niin Heikki tähän taittu rumpuja soittakin. Janis Petkenä oikein mainiosti. Oh, niin, viispilöllä vetisit. ja myöskin tätä kummelin tekemään rumpalihuumoria. Mun mielestä se on hieno sketsi myöskin tämä, kun Heikki Hela ja Aku Syrjä keskustelee rumpujen soitosta. Heikki Hela antaa Akulle neuvoja, että just kuinka näin rummuilla soitetaan. Mutta nämä vispilät käteen ja sitten rupeat vaan tuosta vetelee, äläkä häiritte muuta musiikkia rumpuja. Just näin, ja se pitää paikkas. Kyllä se pitää. Jossain näin. Vaikka kuinka hyvä rumpali aina vähän haittaa soittamista. No näin se vaan menee. Joo. Mutta siis vahva lukusuositus ilmeisesti. Kyllä, ilman muuta. Joo, mulla on tämä synttärilahja kirjana tuolla vielä odottamassa hetkisen, mutta ja hei, siis niinku fyysinen kirja on muuten semmoinen, niinku, mikä mun mielestä ansaitsee myöskin aina nostoa tässä näin. Kyllä. Ja äänikirjan kuunteleminen ei ole aina sama juttu. Täällä on myös kuvituskuvaa, joo, jonkun verrankin niinku kotialbumeista ja mistä liian kaikkialta napattu, niin tota, mä oon aina hienoja. Joo, lämmin suositus, lukekaa. Ja muutenkin kaikki Tommi Saarelan kirjoittamat nämä muusikkoelämän kerrat on kyllä hyviä. Ihan kaikki. Mistä se niinku läksi liikkeelle? Mikä sen sai aikaan, että sä rupesit jälkeen näitä messuja? No sehän lähti siitä, että meillä oli se kahvila siellä Tampereella, Lapinniemen kylpylän vieressä ja sitten tota, me jäätiin eläkkeelle ja se jäi sitten sinne tyhjilleen, eli lopetettiin kahvilatoiminta. Niin mä, että nythän mulla olisi tässä 200 neliöä tilaa, niin mä voisin näyttää vähän, että mitä on tullut tehtyä. Ja siitä se sitten lähti, soitteli näitä rumpaleita läpi, että tuutteko pitään klinikkaa ja yllättäen tuli iso määrä
kovia jätkiä ja siitä se sitten lähti liikkeelle ja sitten niitä rumpuja rupesi meneenkin ja niin. Sulla oli se päällystyshomma jo alkanut siinä vaiheessa? Joo. Joo, eli nämä oli kaikki siellä ansarissa, niin nämä oli mun päällystämiä rumpuja ja niitä oli siellä aika paljon. No sitten mä rupesin funtsiin, että Suomessa ei ole tämmöisiä rumpumessuja oikein järjestetty, että missä niitä pitäisi. Ja sitten kun mä tein pienen haastattelukierroksen ympäri Pirkanmaata, niin näitä isoja musiikkitaloja ja muita, niin löytyikin semmoista innokkuutta, että joo, järjestän meillä. No kuitenkin sitten mä funtsin, että Idea Park olisi hyvä, koska siellä käy muitakin kuin rumpaleita. Eli saataisiin niin kuin normaali yleisölle näytetty, että mitä ne rumpalit tekee, kun rumpalit on kuitenkin bändin sydän. No niin, se lähti. Minä marssin Idea Parkkiin ja sanoin, että okei, kokeillaanko. Ja niin, ne halusi sitten kokeilla ja se kokeiltiin. Viime vuonna sitten oli tavallaan niin kuin toiset Rescue Drums-messut. Ne onnistui täydellisesti. Väkeä oli ja ihmiset viihtyi ja se kiinnosti ihmisiä. Ja sitten se on kuitenkin aika raskas tämmöiselle pienyrittäjälle järkätä tämä, niin ne keksi, että kai sä nyt järkkäät seuraavana vuonna, eli tänä vuonna. Niin ensin mä vähän kieltäydyin, mutta kuitenkin veri veti yllättäen tähän hommaan. Ja niin, ne nyt sitten pidetään tänäkin vuonna. Syksyllä 11.10.–13.10. Ja taas on kova kattaus. Mutta nythän paikka on vaihtunut siellä Idea Parkin sisällä. Se ei ole. Joo. Eli se oli siinä keskusaukiolla. Vaikka ne näytti aika isolta, niin se tila rupesi käymään pieneksi. Mutta siinä Idea Parkin kyljessä on Idea Parkin Black Boxi, mikä on semmoinen monitoimihalli. Se ei ole kuin 50 metriä siitä keskusaukiolta, mutta kuitenkin siinä sivussa, niin nyt tänä vuonna päätettiin, että pidetään ne siellä. Siellä on ensinnäkin se hyvä puoli, että näillä valoilla ja äänentoistolla saadaan sitä tunnelmaa enemmän, koska tässä oli lasikatto tässä keskusaukiolla, niin valoilla siellä ei tehnyt mitään, mutta tämä saadaan ihan pimeäksi. Niin siellä on sitten fiilinkiä näissä esiintymisissä ja sama tilaa on paljon enemmän ja kyllä näytteilleasettajiakin on enemmän. Plus sitten kun tulee nämä rumpukirppikset ja rumpumuseo, tai se on oikeastaan rumpu ja soitin kirppis, eli sinne on kaikki tervetulleita, niin musiikkiliikkeet kuin yksityiset bändit. Siivokkaa nyt ne treenikämppänne. Tuotte tavaraa sinne, niin, ja se ei maksa mitään, että tervetuloa vaan. Se tila oli parempi, ja se on soundillisesti parempi kuin tuommoinen lasikattonen. Niin päätimme ne siellä sitten pitää Black Boxissa, että sinne sitten kaikki. Matka alkaa olla päätöksessä, mutta vielä muistutus ja pieni otanta siihen, mitä tapahtuu lokakuussa 11.–12.–13. viikonloppukysymyksessä. Rescue Drums -rumputapahtuma Lempälässä, Idea Parkissa. Kyllä, juurikin näin. Superviikonloppu. Se on just näin. Ja ehdottomasti kaikki rummuista kiinnostuneet ja rumpalit ja ihan kaikki musasta innostuneet ihmiset, raahautukaa paikalle. Siellä on paljon happeningiä. Me ollaan siellä. Kuka siellä juontaa? Allekirjoittanut. Espe otti yhteyttä, että kiinnostus kun tullaan, mä sanoin, että ilman muuta. Että siellä nähdään, että se on viime vuonna ainakin näki teidän mahtavaa työjälkeä sieltä. Saitte Nykäsen, niin kuin se oli kulttuuritekoisenkin klinikan taltioiminen meidän kanavalle ynnä muuta, olitte mestoilla, niin ei sieltä haluaisi olla pois. Ja viime vuonna töiden takia ei vaan päässyt, niin tänä vuonna onneksi pääsee. Ja eikö niin, että viime vuonna oli niin kuin hyvä kattaus jo Lempäälään tehty, mutta tänä vuonna on vielä isompi juttu? Jep, ja paikkakin sillä tavalla siellä Idea Parkin sisällä vaihtuu paremmaksi, eli se on se Black Box siellä se paikkana, niin. joka on niin kuin tavallaan suljettu ympäristö,
nyt jos ajatellaan sitä keskusaukiota, missä se oli viimeksi, niin siinähän koko ajan väki kulkee ja siellä ei oikein voi pitää ääntä. Mutta nyt se black box on sitten sellainen, että siellä saa sitten rummuttaa ja tormuuttaakin vähän. Just näin. Sitten se on Espestä sanottava kyllä, että on intohimoinen rumpumies, että on rakentamassa kaiken näköistä uutta rumpuprojektia tulevaisuuteen se menee. Että olkoon, kerrotaan sen verran moottoriurheilumiehenä, että siinä saattaa liittyä esimerkiksi kilpailtujen vanteet tällaiseen projektiin, aha, mutta katsotaan ja formuloiden vanteet, että katsotaan, että saadaanko sitä jossain vaiheessa maaliin ja miten se etenee. Mutta on intohimoinen rumpumies ja niin kuin tuntuu, että Espe on intoa täynnä kuin ilmapallo, kun tapahtuma lähestyy ja muuta, niin mä luulen, että tänä vuonna jotain tosi spesiaalia. Onko meillä mitään mahdollisuutta paljastaa vielä, mitä kaikkea siellä on? Joo, siis no, klinikoitsijoista on olemassa jonkunnäköinen lista. Se ei ole ehkä vielä ihan 100-prosenttisesti valmis, mutta niiden osalta, ketkä se on valmis, niin laitetaan tuohon Rimpsu-nimiä teille, niin pääsette kattoon. Ja mä en tiedä ihan tarkkaa aikatauluakaan vielä tässä, että miten ne menee. Mutta kyllä se selviää, sitten kun tulee paikan päälle. Ja varmasti ennen tapahtumaa niin on vielä joku pieni puffi tästä. Meidän osastohan on siellä myös mukana. Eli meillä on oma osasto siellä, jossa päivystää ainakin nämä kaksi naamaria. Ja Tatu hoitaa siellä sitten ansioituneesti kaiken filmatisoinnin. Eikö niin? Näin mä oon luvannut. Kuuluu ääni kameran takaa. No niin. Sen lisäksi niin me tuodaan toi meidän hieno upea Star Classic-setti sinne näytille. Siihen symbaaleilla varustettuna. Kyllä. Pääsette sitä tsekkaamaan ja voitte, jos oikein nätisti pyydätte, niin vähän kopauttaakin sitä. Ja ehkä me järjestetään jotain pientä skabaakin siinä ja annetaan teepaitoja palveluksi. Ja muutenkin, tulkaa juttelemaan, kertomaan, mitä on niin kuin ollut tykättyjä aiheita ja mitkä kenties ei niin tykättyjä ja ketkä haastateltavat on ollut kiintoisia ja ketä haluaisitte vielä kuulla ja nähdä. Ja näyttelee asettajia, sen mä luulen, että sieltä löytyy myös tänne osastolle, rompe-osastolle aika paljon tarjontaa, että kotiin viemistä varmaan riittää myös. Kyllä joo, ja varmaan siellä on vähän tämmöistä, mun käsittääkseni siellä on siis oikeita niin kuin, musiikkiliikkeitä ja maahantuojia paikalla ja sen lisäksi vielä jonkunnäköistä pientä kirpparihommaakin. Kuulostaa hyvältä. Eli lokakuussa vaan Lempäälä Idea Parkki. Nyt meiltä matkailta. Moro. Ensi kertaa. Ensi kertaa. Moi. Moi.